Oletko kyllästynyt taisteluun pörröisten ja epätasaisten hiusten kanssa? Tuntuuko siltä, että jokainen aamu on uusi taistelu epätoivoa vastaan? Olisiko mukavaa, jos lopputulos olisi oikeasti sellainen, mitä toivot? Ei hätää, koska meillä on sinulle ratkaisu. No niin, täällä ollaan taas kuule Damen och herrer oikein jouluisissa maisemissa. Mites Tiinalle menee hyvä? Seuraavana kuule Pregon keraaminen suoristaja. 55 wattia kuule löytyy. Kelluvat muotoilulevyt takaavat parhaan lopputuloksen. Laitetaanko sulle kuule ihan, että pääset kokeilemaan? Tämä Pregon keraaminen suoristusrauta auttaa sinua arjen askareissa. Helppoahan tuo näyttäisi olevan, Tiina. Mitä oot mieltä? Kyllä, siis tämä on erittäin helppoa. Sinullekin saadaan tämmönen näin Pregon jälleenmyyjiltä kautta maan. Tämä on kyllä pelastanut kaikki minun ongelmani. Kiitos Tiina.